No mitä sä Jukkis, kun sä oot tällainen vanha historioitsija, niin tätä Rooman nousuja ja tuo, niin kun no analysoisit. Sanokaa mitä sanotte, mutta mä en oo ikinä ollut kiinnostunut miehistä. Ja se mitä nyt kun me puhuttiin Rooman noususta. No mitä se Rooma sitten? Ei minä ole homo! Näitä se Rooma sitten, että no niin. Se tässä niinku... No okei, Roomassa oli homoja. Mä niin hyväksyin, että niin se on ihan oli homo. Joo, okei. Okei, siellä oli keisari, eiks vai mikä se on? Triumviraatti. Joku keikari siellä oli. Joo, triumviraatti, mut me lähdetään siitä, että mä tykkään naisista. No mut eihän tässä ole yhtään, eihän kukaan nainen voi... Mä en pidä tollasesta vihjailusta! Eihän kukaan nainen voi todistaa, että sä tykkäisit naisista, kun sulla ei mitään naisia koskaan. Toi, että ruvetaan kyselemään Rooman noususta tuhosta. Kun mä oon just tullut tänne! Ja sitten ruvetaan sanoa tuolla, mä en ole homo! Onko selvä? Pistä se kamera helvettiin. No kyllä se varmaan tuli selväksi, joo, kiitos.